elokuva Pimeyden kuningatar tarjoaa kauhuelokuvien ystäville todella hiuksia nostattavan kokemuksen. Kauan sitten egyptiläiset ylipapit surmasivat pahuuden kuningataren Teeran, jonka sielu on siirtynyt kauniiseen Margaretiin, pyramidia tutkineen tohtori Fuchsin tyttäreen. Emme suosittele tätä elokuvaa perheen nuorelle katsojille. Pääosissa ovat Andrew Keir, Valerie Lyon ja James Villiers. Ohjaus on Seth Holtin. Pimeyden kuningatar viihdekanavalla perjantaina 18.4. kello 22.00.